Selvä. Eiköhän me aloitella sitten. Jos tulee vielä niin kuin lisää kuulijoita, niin he tulevat sitten aikanaan. Me aloitamme täsmällisesti. Ja voin sanoa tässä alussa, että tämä saattaa kestää vähän kauemmin kuin tunnin. Ja enkä ole pahoillani, jos te lähdette silloin, kun teidän niin kuin kuuluu lähteä, jos teillä on ohjelmassa jotain muuta. Mutta yritän kyllä pitää tämän niin kuin tunnin sisällä kaikkinensa, mutta mielellään pidän tämän kokonaisuutena. Joo, mä oon tosiaan Päivikki Karhula. Mä oon täällä eduskunnan kirjastossa johtavana tietoasiantuntijana. Ja nyt niin kuin tämän koulutuksen tarkoituksena on käsitellä informaatiolukutaitoa. Ja käsittelen sitä myöskin tämmöisestä niin kuin disinformaation ja sensuurin näkökulmasta. Ja myöhemmin sitten niin kuin käyn läpi sitä, että miksi tämä näkökulma tähän asiaan. Mutta että kokonaisuudessaan haluaisin antaa teille näköaloja tiedonhankintaan ja sisältöjen arviointiin ja erityisesti tämmöisen niin kuin tietoympäristön muutoksen näkökulmasta. Ja tässä tosiaan, niin kuin mainitsinkin, niin meillä on nämä kolme näkökulmaa tällä hetkellä, joissa on niin kuin omat ongelmansa. Ensinnäkin meillä on liikaa tietoa. Tiedon lähteitä ja kanavia on runsaasti, niiden valinta on ongelma. Ja sen jälkeen, kun me ollaan haettu sitä tietoa, niin oleellisen tiedon valikointi ja arviointi tuottaa omia ongelmiaan. Ja siinä helposti tulee niin kuin käytettyä tämmöistä, niin kuin siirryttyä tämmöiseen niin kuin vähimmän vaivan lakiin. Eli jos on kiire ja jos se tiedon alue on hahmoton, niin sitten mennään vaan Googlella ja katsotaan, että mitä löytyy. Mutta että riippuen siitä, että mitä hakee, niin jotakin muitakin strategioita voisi käyttää. Ja sitten toisekseen, niin kuin siellä tietoympäristössä on tiettyjä haitallisia ilmiöitä. Puhutaan valetiedosta, disinformaatiosta ja informaatiovaikuttamisesta, mutta niiden taustalla on myöskin niin kuin erilaisia teknologian manipulaatiomekanismeja, ja joita voi hyödyntää hyvin monet erilaiset tahot, ja josta tulee sitten niin kuin, josta seuraa tämmöistä intressisidonnaista manipulointia. Eli tietoa voidaan siellä niin kuin rakennella ja kohdentaa erilaisiin tarkoituksiin, olipa ne sitten kaupallisia, poliittisia tai sitten tämmöisiä häirintätarkoituksia. Tämän lisäksi niin, verkossa on semmoinen paradoksi, että toisaalta meillä on liikaa tietoa, mutta toisaalta sitten myöskin sitä tiedonsaantia tietyiltä aloilta tai tämmöisistä kiistanalaisilta alueilta, niin tiedon saantia ja tiedon tuotantoa rajoitetaan. Sillä saattaa olla globaaleja vaikutuksia, jos sen tiedon rajoittajana on tämmöiset niin kuin internetjätit, esimerkiksi niin kuin Google, somepalvelut ja niin edelleen. Ja sitten niin kuin viime vuosina on lisääntynyt tämmöiset erilaiset kulttuuriset ja ideologiset ja poliittiset konfliktit, jotka liittyy tietoon. Ja myöskin niin kuin länsimaissa, kun enemmän nämä ristiriidat on aiemmin noin niin kuin sananvapausnäkökulmasta liittynyt tämmöisiin niin kuin totalitäärisiin maihin. Ja jos me lähdetään liikkeelle tästä informaation lukutaidon käsitteestä, tämä käsite on peräisin jo 70-luvulta, mutta silloin niin kuin tämä tietoympäristö oli enemmän tämmöinen painettujen julkaisujen ympäristö, ja asiaa katsottiin ehkä vähän eri tavalla. Ja tämä, anteeksi, tietoympäristön muutos on vaikuttanut näihin määritelmiin, että nyt tulee niin kuin vähän uudenlaisia lukutaidon käsitteitä. Ja puhutaan paitsi informaatiolukutaidosta, niin puhutaan myöskin medialukutaidosta, visuaalisesta lukutaidosta tai erilaisista erityisalojen lukutaidoista, joista niin kuin tässä meidän ympäristössä voisi ehkä niin kuin puhua oikeudellisesta lukutaidosta ja poliittisesta lukutaidosta. Nyt on niin kuin medialukutaitoa opetetaan ja käsitellään ehkä enemmän. Hei, tervetuloa. Näitä koulutetaan ehkä enemmän tuolla yleisten kirjastojen puolella ja kouluissa. No, Ylelläkin on myöskin näitä medialukutaidon koulutuksia, eli siis niin kuin medioilla itsellään. Mutta informaatiolukutaidosta puhutaan enemmän sitten tuolla niin kuin tieteellisellä puolella ja korkeakoulukirjastojen puolella. Mä nyt puhun informaatiolukutaidosta tässä koko ajan johdonmukaisesti, vaikka tässä vähän tulee sellaista asiaa, joka liittyy myöskin tuonne medioiden puolelle. No, sitten tämmöisen informaatiolukutaidon niin kuin ydinasioita, vaikka sitä nyt määritellään eri tavoilla, niin on kuitenkin tämä, niin kuin tämä tiedon hankinnan prosessin hahmottaminen. Se on tässä tarkoituksena.
Ja siihen kuuluu ensinnäkin tiedon tarpeen tunnistaminen, sen tiedonhaun rajaus ja tiedon tarpeen sanoitus. Kun tämä on tehty, niin sitten voidaan niin kuin, on pohjustettu tämä tiedon haku, ja jossa pyritään sitten tämmöisiin tehokkaisiin ja tuloksellisiin toimintamalleihin. Ja sen jälkeen, kun on saatu tästä tiedonhausta ne tulokset, niin on sitten edessä tiedonlähteiden ja sisältöjen arviointi. Ja lopuksi, kun niin kuin hakutulokset on saatu ja aineistoa on käsillä, niin sitten niin kuin seuraavana vaiheena on tämä tiedon hyödyntäminen ja sen ymmärtäminen, että miten sitä tietoa on mielekästä hyödyntää omaan käyttöön. No, jos lähdetään purkamaan tätä kokonaisuutta vähän osissa, niin tiedon tarpeen, ja lähdetään liikkeelle tästä tiedon tarpeen määrittelystä, niin ehkä nyt ihan näin yksityiskohtaisesti ei lähdetä tekemään Google-hakuja normaalisti, mutta jos niin kuin jätetään tietopalvelulle tiedonhakupyyntö, tai sitten jos teette niin kuin esimerkiksi niin kuin opinnäytettä tai päätöksenteon tueksi tämmöistä laajempaa tiedonhakua, niin silloin on aivan järkevää niin kuin määritellä näitä asioita, jotka liittyy tähän. Eli niin kun jätetään tietopalvelulle, esimerkiksi niin kuin meidän tietopalvelulle tiedonhakupyyntöä, niin on hyvä kertoa täsmennetymmin, että mikä sen tiedon käyttöyhteys on, mihin tarkoitukseen haluatte sen, koska se helpottaa sitten niiden tiedonhakijoiden työtä. On hyvä kertoa myöskin, että miltä ajalta sitä tietoa haluaa, onko se jotain niin kuin ajankohtaistietoa vai halutaanko siihen niin kuin pidempi aikaperspektiivi, tai halutaanko jotain niin kuin tietyn historian vaiheen niin tietoa tästä aiheesta. Ja sitten on hyvä määritellä se tiedon tyyppi, onko kyse niin kuin lainsäädäntöön liittyvästä aineistosta, lainsäädännön valmisteluaineistosta, tutkimustiedosta, ollaanko kiinnostuttu tilastoista, mikä se on se, niin kuin se tiedon tyyppi, mitä sieltä halutaan ulos. Ja sitten jos on niin kuin tiedossa, että mistä kanavasta tai mistä mediasta haluaa sitä tietoa, niin se on tietenkin hyvä asia myöskin. Ja myöskin sen niin kuin määrän rajaaminen jollain tavalla. Ainakin meillä tietopalvelussa myös niin kuin automaattisesti rajataan sitä määrää, että hyvin harvoin enää nykyään niin kuin halutaan semmoisia niin kuin kattavia hakuja, että haluan tästä aiheesta kaikki. Sehän on niin kuin nykyään niin kuin, se on semmoinen lähestymistapa, joka ei kylläkään niin kuin enää toimi, koska tietoa yksinkertaisesti on niin paljon. Tietysti jossain niin kuin tutkimushankkeessa ehkä niin kuin halutaan vaikka sanotaan kaikki valtiopäiväasiakirjat tietyltä aikaväliltä, tai sitten jos se niin kuin tieto halutaan niin kuin poimia datana ja myöhemmin sitten niin kuin käsitellä sitä data-analyysin keinoin, niin siinä vaiheessa niin kuin voidaan sitä tietoa niin kuin haluta kattavammin, mutta yleensä se määrärajaus on tosi hyvä asia. Sitten mennään näihin hakusanojen määrittelyyn, eli tämän tiedonhaun sanoitukseen. Tässä voi olla niin kuin erilaisia lähestymistapoja. Voidaan lähteä liikkeelle jostain tunnetusta julkaisusta ja niin kuin määritellä sitä näin, että haluan tämän kaltaisia julkaisuja. Ja silloin niitä hakusanoja ehkä löytyy myöskin siitä hakutuloksesta jo valmiiksi. Toinen vaihtoehto on hyödyntää erilaisia sanastoja. Ja näistä meillä eduskunnan kirjastossa on tarjolla tämmöinen X-sanasto, joka on eduskunnan kirjaston itse tuottama ja kattaa näitä niin kuin oikeuden ja yhteiskuntatiedon ja eduskuntatiedon aloja, jotka on niin kuin meidän fokuksessa muutoinkin. Sitten käytössä on myöskin eduskunnan piirissä eduskuntasanasto, joka sitten niin kuin avaa sitä, että niin kuin minkälaisia asiakirjoja, mitä valtiopäiväasiakirjat on ja eduskunnan toimintaa ja prosesseja ja siihen liittyvää sanastoa. Ja nämä molemmat, X- ja eduskuntasanasto, niin siellä on myöskin niin kuin paitsi suomenkielisiä termejä, niin myös ruotsinkielisiä ja englanninkielisiä termejä. Ja sitten on tämmöinen kirjastojen yleisessä käytössä, varmaan laajemminkin yleisesti käytössä Suomessa, tämmöinen YSA tai YSO-sanasto ja ontologia, jotka on, niin kuin, se on laajempi ja yleisempi sanasto. Näitä ehkä niin kuin vähän harvemmin käytetään tiedonhaussa, mutta sitten kun tulee hankalampi tiedonhaku, jossa niin kuin miettii, että mitähän hakusanoja mä käytän, niin nämä sanastot voi olla hyvinkin paljon avuksi. Että ne näyttää myöskin, kun siellä on niin kuin viittauksia ehkä niin kuin rinnakkaisiin termeihin tai vaihtoehtoisiin termeihin, niin ne näyttää myös sitä tiedon aluetta, eli luo sinne semmoista niin kuin käsitekarttaa, että tämmöisiä termejä
voi käyttää niin kuin rajatummin tai yleisemmin sillä alueella. No, sitten jos siirrytään tuohon tiedonhakuun, mä oon nyt jaotellut sen tämmöiseen yleiseen tiedon tarpeeseen ja sitten vähän niin kuin erityisempiin tiedon tarpeisiin. No, tähän yleiseen tiedon tarpeeseen, niin kuin tämän päivän lähestymistapa on niin kuin se, että lähdetään tuosta Googlesta liikkeelle. Se on ihan tutkimusten perusteella, ihmiset lähestyy tietoa niin kuin Googlen kautta ensisijaisesti. Eikä se nyt välttämättä ole huono asia, mutta niin kuin Googleen liittyy tiettyjä rajoituksia, joita ei ehkä niin kuin aina ajatella. Tämä koskee myöskin tutkimustietoa. Että mä olen esimerkiksi ollut yliopistossa tämmöisellä tutkimuskurssilla, jossa lähdettiin siitä, että ensiksi niin kun, että hakekaapa ensiksi sieltä Google Scholarista se aineisto, ja sen jälkeen, jos se aineisto ei niin kun aukea Googlessa, eli niin kun ei ole vapaasti käytettävissä, niin sitten sen voi hakea näistä korkeakoulukirjastojen maksullisista aineistoista tai tietokannoista, josta pääsee sitten niihin niin kun artikkeleihin ja voi niitä printtailla tai ladata itselleen sen tutkimuksen tekemistä varten. Googlessa on tosiaan, siinä on paljon toiminnallisuutta. Se on todella valtava erilaisten rajausmahdollisuuksien ja aineistotyyppiin kohdentamisten suhteen. Mutta mä en käy niitä yksityiskohtaisemmin läpi, mutta kehotan vaan tutustumaan näihin, jos haluatte perehtyä siihen tarkemmin, että miten näitä rajauksia voi tehdä. Mä käytän itse melkein aina aikarajausta esimerkiksi, koska se toimii tosi hyvin, sitten tuo se ajankohtaisimman aineiston esille. Ja sitten mä oon laittanut tähän tämän fact-checking kysymysmerkin kanssa. Googleen on viime aikoina erityisesti kiistanalaisten teemojen suhteen tullut tämmöistä faktantarkistusta, joka silloin, jos tämmöisestä niin kuin kuumasta teemasta niin sanotusti hakee tietoa, niin siellä voi hakutuloksissa olla jopa niin kuin useampi sivu sellaisia niin kuin aineistoja, joihin liittyy faktantarkistusta. Ja tämä, niin kuin mä olen laittanut kysymysmerkin tänne perään sen takia, että toisinaan se faktantarkistus, erityisesti näistä kiistanalaisista aiheista, tarvitsee vielä faktantarkistusta, että onkohan asia mahdollisesti näin. Mä näen siinä niin kuin tiettyjä ongelmia tässä niin kuin nykyisessä faktantarkistusmallissa. Ja myöskin siksi, että faktantarkistus ei ole yksiselitteinen käsite. Siellä on monenlaisia toimijoita takana. Toiset niistä on luotettavampia, toiset eivät ole. Että niin kuin kehotan suhtautumaan siihen tietyillä varauksilla, jos on niin kuin tärkeä asia kysymyksessä. Sitten olen ottanut tänne rinnalle tämän DuckDuckGoon. Siis hakukoneissahan on vaihtoehtoja, mutta käytännössä Googlella on monopoli tällä niin kuin hakukoneiden alueella. Katsotaan. Et jos katsotaan niin kuin näitä hakukonemarkkinoita, niin Google hallitsee yli 90% tätä hakukonebisnestä niin sanotusti. Ja se nyt tietysti tarkoittaa sitä, että näillä muilla hakukoneilla ei ole paljon asemaa siinä tässä tiedonhaun ympäristössä. Ja kun Googlella on monopoli, niin se ei välttämättä ole niin kuin tulevaisuuden kannalta ainoastaan hyvä asia. Ja se on tiettyjä varauksia ehkä niin kuin kannattaa pitää sen kanssa, että seuraa sitä, että mihinkä suuntaan se kehittyy, vaikka missä ne vaihtoehdot tässä on. Niitä on vähän. Mutta DuckDuckGoon mä oon nostanut esille sen takia, että se markkinoi olevansa yksityisyyden suojaa tukeva hakukone. Googlen periaatteenahan on se, että se kerää jatkuvasti tietoa siitä, että mitä käyttäjä hakee ja niin kuin hyödyntää sitten sitä käyttäjän dataa myöhemmin. Ja erityisesti jos niin kuin käyttäjä on kirjautunut sinne sisään, niin se tiedonkeruu, niin kuin kohdistettu tiedonkeruu, niin se on laajaa. Tietysti siellä on myös yksityisyysasetuksia, että jollain tavalla sitä voi rajata. Mutta tämä DuckDuckGo on ehkä sillä tavalla niin kuin suositeltava, paitsi tuon yksityisyyden suojan takia, niin myöskin niin kuin joidenkin kiistanalaisten
teemojen haussa, että se tuottaa vähän erilaisia hakutuloksia kuin Google. Ja sitten siellä on niin kuin vähemmän tätä faktan tarkistusta, sellaista, joka niin kuin tukkii sitä tiedonhakua, sanoisin. Sitä kannattaa kokeilla. No, sitten on tämmöinen niin kuin erityiskysymyksiin liittyvä tai erityisiin tarpeisiin liittyvä tiedonhaku. Esimerkiksi jos hakee tutkimustyötä, opiskelua, päätöksenteon tukea varten tietoa tai sitten pelkästään kansalaisvaikuttamista varten tietoa, niin mä oon nyt nostanut tähän nämä meidän eduskunnan kirjaston tiedonlähteet. Meillä on niin kuin vähän aikaa tai rajattu aika käsitellä näitä asioita, niin sen takia niin kuin esittelen nämä hyvin karkealla tasolla. Eli eduskunnan sivuilta löytyy tietysti nämä valtiopäiväasiakirjat, kansanedustajien taustatiedot siinä määrin, kun on julkisia, ja, tai tähän niin kuin eduskuntatyöhön liittyviä. Ja sitten meillä on tämmöinen avoimen datan palvelu, joka tarkoittaa sitä, että kaikki, periaatteessa kaikki eduskunnan niin kuin julkisilla sivuilla oleva data voidaan myöskin niin kuin saada tämmöisten niin kuin ohjelmallisten kyselyjen kautta tai kokonaisuudessaan niin ladattua avoimen datan muodossa. Ja tätä palvelua käyttää, niin kuin käytetään esimerkiksi tutkimustarkoitukseen, tai media voi käyttää sitä, tai se päälle voi rakentaa sitten jotain sovelluksia, jossa hyödynnetään sitä eduskunnan dataa ja analysoidaan eteenpäin. Sitten meillä on Selma Finna kokoelmatietokanta, jossa on periaatteessa niin kuin kaikki meidän keskeiset kokoelmat, mitä kirjastosta löytyy. Meillähän on niin kuin yli 300 000 julkaisua kokoelmissa. Kaikki niistä ei ole näkyvillä täällä tiloissa, vaan niin kuin suuri osa on tuolla varastossa, mutta meillä on hyvin laajat kokoelmat. Sitten meillä on tarjolla e-aineistoja. Tuolla kirjaston sivuilla on erikseen osio elektroniset aineistot, jossa näette sen, että niin kuin minkälaisia palveluja näihin liittyy. Sisäiseen käyttöön ja ulkoiseen käyttöön. Julkiseen käyttöön on vähän erilaiset e-aineistot, ja se johtuu puhtaasti niin kuin lisenssisyistä, että kaikkea aineistoa niihin ei saada edes niin kuin semmoisia lisenssejä, jotka voisi olla niin kuin kaikille käyttöön tarjolla, tai sitten niin kuin on hintasyistä, niin on tämä politiikka. Ja sitten on arkistoaineistoja, ja näiden lisäksi niin kun me tuotetaan tämmöisiä lakihankkeiden tietopaketteja, eli joita me kutsutaan latipaketeiksi, näitä on jo niin kuin varmaan lähemmäs 200 tällä hetkellä, ja niihin kannattaa tutustua. Ne yleensä nostetaankin tuonne niin kuin eduskunnan verkkosivuille. Eli me pyritään niihin lakihankkeiden tietopaketteihin kokoamaan niin kuin oleellinen aineisto meneillään olevista keskeisistä lakihankkeista. Aivan kaikkiin lakihankkeisiin me ei tehdä tietopaketteja, mutta resurssien mukaan tärkeimpiä. Sitten jos mennään tähän tiedon arviointiin, mä oon käyttänyt tässä pohjana tämmöistä IFLAN eli kansainvälisen kirjastojärjestön tämmöistä tunnista valeuutinen pohjaa. Tämä nyt ei liity ainoastaan valeuutisiin, vaan tämä liittyy yleisemmin tähän niin kuin informaatiolukutaidon periaatteisiin. Tämä on niin kuin helppo ja nopeasti ymmärrettävä, että kuinka suositellaan, että toimitaan tiedon arvioinnissa. No, ensiksi niin kuin suositellaan, että lähdetään liikkeelle tämän julkaisun tai artikkelin taustojen tarkistuksessa, eli arvioidaan, että minkälainen media tai julkaisu on kyseessä. Voidaan katsoa, että mitä siinä mediassa on, mitä muuta siinä on julkaistu, miltä se näyttää se kokonaisuus. Ja sitten, että sit voi arvioida, että miten tämä julkaisu tai media asemoituu tuonne tutkimusjulkaisujen kentälle tai mediakentän kartalle. Ja tieteellisten julkaisujen osalta niin tämä yleissääntö on tietysti, että tämmöisen niin kuin pätevän tieteellisen artikkelin tulisi olla vertaisarvioitu. Ja tämä vertaisarviointi etenee näiden julkaisujen suhteen siten, että tänä päivänä voi verkosta olla saatavilla tieteellisiä artikkeleita, jotka on tämmöisiä preprinttejä. Eli ne on vielä semmoisia versioita, joita ei ole niin kuin vertaisarvioitu, eikä niitä ole hyväksytty hyväksytty julkaistavaksi. Eli tämä preprintti on hyvä erottaa tämmöisistä julkaistuista versioista. Ja sitten meillä Suomessa on julkaisufoorumi, joka tuottaa tämmöisiä UFO-luokituksia, joka tarkoittaa siis sitä, että siellä on niin kuin tämmöinen yhdestä kolmeen asteikko, jolla arvioidaan sekä kotimaisia että kansainvälisiä tieteellisiä
julkaisuja eri maissa. Se on hyvin laaja se julkaisujen lista. Eli jos on niin kuin tärkeä asia ja haluaa tarkistaa, että miten tämä tieteellinen, minkälainen asema tällä tieteellisellä julkaisulla on, niin se voi tarkistaa sieltä julkaisufoorumin sivuilta. Nämä muuten tämän koulutusmateriaalin saa myös minulta, että tämän koulutuksen jälkeen, että jos haluaa nämä kalvot, niin mä voin lähettää. Tämä on meillä periaatteena ollut tällä hetkellä. Jos sitten on kyseessä median arviointi, eli kyseessä ei ole nyt tieteelliset julkaisut, niin tämmöistä suhteessa näihin disinformaatioon tai valetietoon, niin käytetään niin kuin tämmöistä yksinkertaista jaottelua, että mainstream media versus vaihtoehtomedia, tai niin kuin sit käytetään näitä termejä valemedia ja näin. Tämä on niin kuin yksi tapa jaotella tai katsoa asioita. Sitten toinen vaihtoehto on katsoa tämmöistä ideologista asemoitumista, jos me ajatellaan näin niin kuin politiikan kannalta. Mutta sitten on ihan hyvä muistaa, että niin kun kaikki nämä arviot on suhteellisia, ne ei ole mitään absoluuttisia, ja että kiistanalaisista teemoista ei ehkä voi julkaista sitä, niin kun, mitä haluaa niin kaikissa medioissa, minkä takia niin kun tietyt sisällöt ajautuu tuonne niin kun vaihtoehtopuolelle. Et tässä on vaan niin kun tehtävä itse se arvio, että mistä on kysymys minkäkin sisällön suhteen tai median suhteen. No, tässä on muutama semmoinen kartta, jotka keskittyy lähinnä niin kun, amerikkalaisiin ja brittijulkaisuihin, mutta tämä on vaan niin kun esimerkki siitä, että miten on olemassa tämmöisiä havainnollisia apuvälineitä, jotka vähän niin kun asettaa kartalle medioita, että miltä ne näyttää noin niin kun ideologisen asemoitumisen kannalta. Eli tässä on nyt tämmöinen All Sides Media Bias-kartta, joka on jaotellut nämä mediat vasemmistomedioihin, oikeistomedioihin ja sitten niin kuin noin keskustaa, poliittista keskustaa edustaviin medioihin. Ja tämä jaottelu on tehty näiden niin kuin medioiden verkkosisällön perusteella ja niin kuin analysoitu sitä ilmeisesti vähän automaattisesti, niin no, tässä sanotaan, että based on multipartisan scientific analysis. Mä en tunne tätä tarkemmin, mutta otan tämän vain esimerkkinä. Näitä on paljon, näitä mediakarttoja. No, tässä on tämmöinen toinen kartta, jossa sitten on tehty niinku tämmöinen hienojakoisempi jaottelu. Eli siellä on nyt myöskin niinku liberaali, konservatiivi ja keskusta. Tämä on ehkä sitä niinku vastaa tätä niinku amerikkalaista ajattelutapaa näistä niinku poliittisista laidoista. Ja siinä on sitten niin kuin menty tämmöiseen, niin kuin, että on nämä äärilaidat, eli niin kuin jaoteltu sen mukaan, että onko radikaali vai onko maltillinen tässä suunnassa. Mutta näissä nyt saattaa olla kuitenkin semmoinen niin kuin suuntaan antava merkitys, että vähän hahmottaa sitä, että minkä tyyppinen sisältö siellä on, mistä on kysymys. Ja tärkeää on vain tietää, että on tämmöisiä apuvälineitä, jos niitä haluaa käyttää. Sitten mennään tähän sisällön arviointiin. Eli on hyvä katsoa, että onko tämä niinku sisältö itse tuotettu vai perustuuko se niinku muualla julkaistuun. No, tämä ei tietenkään koske tieteellisiä julkaisuja, mutta että muuta mediaa, niin on, että sanotaanko nyt näissä suomalaisissa päämedioissa esimerkiksi hyvin paljon käytetään kansainvälisiä uutistoimistoja tai sitten toisia medioita, ja niinku se sisältö saattaa olla niinku kokonaan perustua koko lailla siihen toiseen julkaisuun. Ja sitten jos haluaa käyttää sitä sisältöä, niin ehkä kannattaa mennä sinne alkuperäiseen artikkeliin, jotta tekee oikeutta sille sisällölle. Sitten huomiota kannattaa kiinnittää erityisesti näissä niin kuin kaupallisissa medioissa siihen, että miten otsikko vastaa tekstiä tai kuvat vastaa tekstiä. Otsikot ja kuvat niin kuin saattaa muotoutua hyvin erilaiseksi kuin se tekstisisältö kokonaisuudessaan sen takia, että niillä on tämmöinen niin kuin markkinoiva merkitys ja niin kuin huomion herättämisen tarve. Ja puhutaan klikkiotsikoista ja näin. Ja sitten myös taulukoita ja käytettyjä lähteitä kannattaa vilkaista siinä sisällöissä, että ne kertoo myöskin sen julkaisun niin kuin tasosta. Ja niin kuin, että aina jos laittaa eteenpäin tämmöistä sisältöä, niin sitten on ehkä hyvä olla tietoinen siitä, että mitä se kokonaisuus näyttää.
Sitten on tekijän arviointi. Tekijän taustat kannattaa tarkistaa. Kannattaa ainakin tarkistaa se, että onko sitä tekijää ylipäänsä olemassa. Ja sitten jos on tärkeä sisältö, niin kannattaa tarkistaa vähän, että mikä on se niin kuin tekijän asiantuntemus, mikä on hänen taustaorganisaatio, mitä muuta hän on kirjoittanut kenties. Ja sellaisiakin yllätyksiä saattaa olla, että jossain niin kuin blogitekstinä, niin kuin asiantuntijakirjoituksena, niin kuin asiantuntijakirjoitukselta näyttävä teksti saattaakin sitten yllättäen olla alan opiskelijan teksti, tai niin kuin törmäsin itse tällaiseen, ja oli vähän yllättävää, että miksi hänet niin kuin oli nostettu siellä muiden toimijoiden rinnalla, jolla oli vähän toisenlainen tausta. Ja sitten niin kuin tämmöisestä tiedon häirinnän näkökulmasta, niin Wikipedia on se, siis niin kuin Wikipediaa käytetään yleisesti tiedon tarkistamisessa, ja se on niin kuin helppo ja nopea väline siihen, mutta sitten kun mennään näihin kiistanalaisiin tiedon aloihin, niin Wikipedia-sivuilla käydään myöskin tätä niin kuin taistelua siitä, että kenen näkemys on oikea, ja siinä mielessä on niin kuin vaikea nojata jonkun asian kuvaukseen, mutta myöskin niin kuin asiantuntijoiden niin kuin luonnehdintoihin, koska niin kuin asiantuntijoiden niin kuin luonnehdintoja tai heidän CV:tään Wikipediassa niin saatetaan niin kuin muokata juuri tämän, niin kuin tämän ideologisen konfliktin näkökulmasta. Et sen suhteen vaan kannattaa olla niin kuin varovainen ja arvioida itse, että mistä hän mahtaa olla kysymys. No sitten tätä asiantuntijuutta voidaan arvottaa myös muista näkökulmista. Mä oon nostanut tänne tämmöisen vastatietojulkaisun, joka on tulevaisuusvaliokunnalle tehty raportti, jossa analysoidaan. Mikko Jakonen Jyväskylän yliopistosta on tehnyt tämmöisen niin kuin arvion modernista asiantuntijuudesta, ja tätä on, niin kuin, tämä on tehty siitä näkökulmasta, että minkälaista asiantuntijuutta kannattaisi hyödyntää valiokuntien asiantuntijoiden valinnassa. Mä en tiedä, onko tämä niinku käytössä, mutta mä nostan sen tähän sen takia, että niinku tämä antaa vähän näkökulmaa siihen, että miten me ylipäänsä voidaan hahmottaa asiantuntijuutta. Ja tämä Jakosen niinku asiantuntijuuden hahmottaminen niin pohjaa tämmöiseen tietokäsitykseen, että me tarvitaan semmoista asiantuntijuutta, joka edustaa niinku monipuolisia näkemyksiä, niin kuin kriittisiä näkemyksiä ja sitten tämmöistä vuoropuhelua niin eri näköalojen kanssa. Eli se on niin kuin tämmöinen niin kuin demokraattista keskustelua ja päätöksentekoa tukeva niin kuin perusta tälle asiantuntijuuden jaottelulle. Ja yleensähän niin kuin asiantuntijoita niin kuin se asiantuntijuus viittaa tämmöiseen niin kuin akateemiseen osaamiseen tietyllä alalla, ja niin kuin väitöskirjan tehnyt tohtori niin, ja pitkäaikaisesti tutkimusta tehnyt henkilö, niin sitten niin kuin hänet katsotaan niin kuin päteväksi asiantuntijaksi tai pätevimmäksi asiantuntijaksi jollakin alueella. Mutta sitten on nämä muut asiantuntijuudet, jotka nousee pitkästä kokemuksesta. Eli Jakonen puhuu näköalapaikan asiantuntijuudesta, jolla hän tarkoittaa sitä, että jos ihminen on jossakin tehtävässä, asiantuntijatehtävässä tai kenties niin kuin johtoasemassa jossakin jollakin alalla, niin jos hänellä on esimerkiksi 20 vuoden kokemus tietystä tehtävästä, niin hänellä on jo niin kuin näköaloja sen toimintansa kautta, ei pelkästään tämmöisen niin kuin akateemisen tiedon tuotannon kautta. Sitten hän puhuu kokemusasiantuntijoista, joka tarkoittaa nyt ihan niin kuin ketä tahansa, joka on toiminut niin kuin pitkäaikaisesti. Sanotaan, jos me tarvitaan niin kuin tietoa niin kuin kalastuksesta, niin henkilö, joka on niin kuin kalastajana koko ikänsä, niin hänellä on ehkä niin kuin se kokemusasiantuntijuus, jota jossain suhteessa tai ehkä kannattaa kuulla. Ja sitten hän puhuu näkemysasiantuntijuudesta, joka liittyy sitten siihen, että jos henkilö on toiminut jossakin niin kuin intressiryhmissä, kansalaisjärjestöissä niin pitkäaikaisesti, niin myös niin kuin sen tietyn näköalan kannalta, sen tietyn niin kuin aatteellisen perspektiivin kannalta, niin voi syntyä sitä asiantuntijuutta asiaan. Ja että se Jakosen näkemys on se, että jos nämä niin kuin törmäytetään, nämä erityyppiset asiantuntijuudet, niin siitä syntyy semmoinen monipuolinen kuva asiasta, jota kannattaa hyödyntää.
Mä en niin kuin tarjoa tätä niin kuin minkäänlaisena totuutena, vaan siinä, niin kuin sellaisena niin kuin perspektiivinä siihen, että miten asiantuntijuutta voi arvottaa. No sitten tätä tietoa voi arvioida myös sen niin kuin ajan suhteen, milloin juttu on tehty. Somessa leviää usein, niin kuin, kun somen, niin kuin, somessa toimii vähän tämmöinen niin kuin huomiotalouden periaate, eli jos on jotain niin kuin yllättävää tai järkyttävää, niin sitä jaetaan niin kuin todella nopeasti eteenpäin, ja sitten voikin vähän ajan päästä niin kuin käydä selville, että tämähän olikin vanha juttu. No, vanha juttu ei sinänsä ole huono asia, tai vanha julkaisu, niin kuin se voi olla harhaanjohtava, jos se niin kuin otetaan esille niin kuin tarjoamaan tilannekuva tästä hetkestä, jos se ei edusta sitä niin kuin tämän hetken tilannekuvaa, mutta se voi myöskin täydentää tämän hetken tilannekuvaa, jos se antaa niin kuin perspektiiviä sille niin kuin tiedon kokonaisuudelle. Eli, mutta että siihen aikaan vaan kannattaa kiinnittää huomiota. Sitten on tyylilaji, onko juttu parodia. No, ainakin tuossa niin kuin englanninkielisessä aineistossa on joitakin semmoisia palveluja tai niin kuin tiedon tuottajia, Babylon Bee ja The Onion, mä oon ottanut tähän esimerkiksi, jotka toisinaan tekee semmoista materiaalia, jota on niin kuin hyvin vaikea erottaa, että niin kuin, oliko tämä, niin kuin, jos ei katso sitä tiedon tuottajaa, niin voi lukea pitkälle sitä juttua ja ihmetellä, että onko tämä totta. No siinä tietysti niin kun ne käsittelee ehkä semmoisia aiheita, joissa voi niin kun todellisuudessakin olla vaikeaa erottaa ja faktaa ja parodiaa niin kun toisistaan. Mutta tämä on kyllä niin kun, on hyvä tunnistaa näitä parodiajulkaisuja ennen kuin lähtee jakamaan niiden sisältöjä todellisuutena. Ja sitten on tämmöinen niin kun asenteen tunnistaminen, niin tietysti niin kun voi reflektoida omia asenteitaan, että niin kuin haluanko, niin kuin millä tavalla haluan suhtautua tähän tietoon niin kuin omien asenteiden takia, mutta niin kuin on hyvä tunnistaa myös, että mitä asiaa siellä sisällössä ajetaan, mistä intresseistä se tulee se niin kuin asian tämän tyyppinen tulkinta, ja niin kuin sijoittaa se sillä tavalla tämmöinen niin kuin intressien puolesta niin johonkin kulmaan. Ja sitten tämän tiedonhan on lopuksi, jos näyttää siltä, että niistä tuloksista, siitä tietosisällöstä ei ymmärrä tarpeeksi sen tiedon jatkokäytön kannalta, niin sitten asioita voi tarkistaa erilaisilta asiantuntijoilta. Voi kääntyä niin kuin yksittäisten asiantuntijoiden puoleen viranomaisten piirissä esimerkiksi. Voi ehkä käyttää niin kuin faktantarkistajia hyväkseen, tai sitten voi kääntyä niin kuin esimerkiksi meidän tietopalvelun puoleen ja pyytää sitten lisää aineistoa niin että niin kuin ymmärtäisi paremmin sitä asiaa. Mutta tässä on tämä niinku informaatiolukutaidon ydin tavallaan niinku lähtökohdat. Mä olen menossa tästä nyt vähän syvemmälle, eli tähän niinku, näihin rajoittaviin ja häiritseviin konteksteihin. Ja siitä näkökulmasta tämä informaatiolukutaito niinku näyttääkin tämmöiseltä niinku kokonaisuuksien hahmottamiselta ja osien paikalleen asettamiselta siinä niinku, paitsi tässä tiedon kartalla, mutta myöskin siinä, että miten tätä tietoa tuotetaan ja minkälaisia konflikteja siihen tietoon liittyy, minkälaisia niin kuin teknologian toimintamekanismeja siihen liittyy tai taloudellisia intressejä. Käyn läpi näitä niin kuin lyhyesti. Niin sananvapautta voi niin kuin ajatella monesta näkökulmasta, mutta niin kuin mä katson sitä nyt yksinkertaistetusti kolmesta eri näkökulmasta suhteessa tähän niin kuin informaatiolukutaitoon. Eli voi ajatella sitä lainsäädännön näkökulmasta, teknologian näkökulmasta, talouden tai sitten tämmöisen kulttuuri- ja ideologisten tekijöiden näkökulmasta. Mä en puhu nyt lainsäädännöstä sen takia, että niin kuin että lailla ei ehkä niin kuin ole semmoista, tällä hetkellä semmoista niin kuin suuresti rajaavaa merkitystä tässä tiedon haussa ja tiedon tuottamisesta. Meillä on niin kuin rikoslaissa määritelty sananvapauden rajoja ja perustuslaissa niin kuin pohja sille, että periaatteessa niin kuin meillä kaikilla on sananvapaus, ellei sitä niin kuin erityisesti rajoiteta jostain hyvin perustelluista syistä, ja ne perustellut syyt löytyy sitten sieltä rikoslaista. Mutta että katsotaan, mä katson tätä niin kuin teknologian puolta, eli perustuen tämmöiseen niin kuin julkaisuun, joka liittyy
algoritmia, joka on niin kuin nimetty algoritmien lukutaidoksi. Mä oon itse tehnyt niin kuin tutkimusta myöskin niin kuin tästä näkökulmasta, että vastaa aika paljon sitä, miten mä ajattelen tätä asiaa. Eli tämä on tämmöinen PIL algorithm study, joka niin kuin, että on viime vuonna tehty hanke, joka niin kuin hahmottaa informaatiolukutaitoa ja on tutkinut niin kuin opiskelijoiden kykyä hahmottaa itseään tässä niin kuin uudessa tietoympäristössä. Mutta että sen pohjana on tämmöinen käsitys siitä, että me eletään tällä hetkellä semmoisessa ympäristössä, joka niin tietysti kehittyy koko ajan eteenpäin, jossa toimii massatiedonkeruun periaate ja jossa tämä niin kuin valtava määrä dataa, jota meiltä kerätään koko ajan erilaisista laitteista, jotka niin kuin käyttäjillä on, niin se data kerätään isoihin tietovarastoihin, puhutaan tästä big datasta, ja sen päälle sitten tätä big dataa niin kuin hyödynnetään reaaliaikaiseen tiedonkäsittelyyn, eli tarkoittaa sitä, että sitä niin kuin jatkuvasti analysoidaan ja hyödynnetään sitten jatkossa niin kuin automaattiseen päätöksentekoon. No, tämä on tavallaan niin kuin semmoinen prosessointitapa, joka on koko ajan muuttumassa automaattisemmaksi ja siihen tulee myöskin niin kuin tekoälyn tukea. Ja sen vaikutukset tiedonhankintaan näkyy siitä, että niin kuin käyttäjistä muodostetaan sen datan perusteella profiileja ja näiden profiilien perusteella kohdennetaan heihin yksilöinä tai niin kuin tai erilaisiin ryhmiin, jotka niinku siitä halutun aiheen piiristä tai mikä sitten on se intressi, johon niinku halutaan hyödyntää sitä dataa, niin muodostetaan tämmöisiä kohderyhmiä, joille niinku sitten eriytetään tiedonjakelua. Ja tästä muodostuu erilaisia ongelmia, joista niinku puhutaan niinku tämmöisinä polarisoitumisen ongelmina, kuplautumisen ongelmina, että syntyy näitä ryhmiä, jotka saa niin kuin hyvin erilaista tietoa tai joiden oikeudet myöskin niin kuin esimerkiksi palveluihin tai tuotteisiin, etuihin, niin jakautuu ihan sitä saman niin kuin toimintamekanismin takia. Ja tämä kokonaisuus, myöskin tämä data antaa mahdollisuuden niin kuin massamanipulointiin ja esimerkiksi niin kuin tämmöisen, että niin kuin seurataan niin kuin massoja tai tiettyä kohderyhmää ja niiden asennoitumista johonkin asiaan. Ja kun siitä tehdään analyysi, niin sen pohjalta sitten rakennetaan toimenpiteitä suhteessa siihen asiaan. Ja tämä massamanipuloinnin mekanismi on jatkuvasti tuolla niin kuin verkossa taustalla ja me harvoin niin kuin törmätään siihen, että mitä sen massa-analyysin ja manipuloinnin kautta, mihin sitä käytetään. Että disinformaatio tietysti on niin kuin, ja tietyt, niin kuin tietyt niin kuin julkisuuteen nostetut kohut siitä, että kuinka näitä on ollut jotain yksittäisiä tapauksia, niin Ne on ilmeisiä, niin kuin esimerkiksi tämä Cambridge Analytica, joka niin kuin Trumpin tai siis USA presidentinvaalien alla niin kuin tuli ilmi, että oli tämmöistä poliittista manipulointia, joka perustui just tämmöiseen niin kuin data-analyysiin, että sitä oli tehty ja somessa sitten niin kuin jaettu tietoa tämmöisen massa-analyysin perusteella, mutta että tämä on sillä tavalla niin kuin ehkä niin kuin erikoista, että nostetaan tämmöisiä yksittäisiä tapauksia ilmi, koska tämä sama mekanismi on ihan kenen tahansa käytössä, jolla on intressi toimia tämän niin kuin datan pohjalta ja analysoida dataa, koota dataa ja toimia niin kuin jonkun intressinsä pohjalta. Eli nämä ei ole, niin kuin, meillä ei ole ainoastaan ongelmana pahikset tai tietyt niin kuin äärimmäiset poliittiset suunnat, vaan meillä on ongelma, että me eletään tässä ympäristössä, jossa niin kuin näitä mekanismeja on vaan niin kuin mahdollista hyödyntää. Ja me hyvin vähän niin kuin nähdään niitä intressejä sieltä taustalta, jos ei niitä tuoda niin kuin vaikka tässä Cambridge Analytican kaltaisissa tapauksissa tuoda julki. No sitten on tämä tekoälyn liitäntä tähän niin kuin kontekstiin. On tämmöinen niin kuin tulevaisuuden tutkija ja mediatutkija Amy Webb, niin on tehnyt kirjan The Big Nine. Ja tästähän on varmaan paljon keskustelua, mutta Amy Webb on keskittynyt siihen, että mikä mahtaa olla tämän tekoälyn ongelma. Ja hän siis näkee niin kuin ongelmana infrastruktuurin keskittymisen, joka tarkoittaa sitä, että
tai siis me tiedetään, että niin kuin verkossa tämä tiedon tuotanto ja jakelu on keskittynyt jo tällä hetkellä, mutta miksi se on ongelma tulevaisuuden kannalta? Se on ongelma siksi, että meillä on rakentumassa niin kuin uudenlainen internet, uudenlainen niin kuin verkkomaailma, jossa niin kuin jo tässä niin kuin kehitysvaiheessa nähdään tämä niin kuin voimakas keskittyminen. Eli siellä on niin kuin 9 keskeistä toimijaa. Tässä on nyt video takana tässä linkissä, eli ehkä riitä aika sen katsomiseen, mutta suosittelen näitä tutustumaan tähän aiheeseen. Jos olette kiinnostuneita, niin katsokaa niitä Amy Webbin haastatteluja tuolta YouTubesta. Sitten on kirjoittanut myös tämän kirjan, samannimisen kirjan. Meillä ei ole sitä valitettavasti kokoelmissa, mutta sen voi kyllä tilauttaa. Ja hän puhuu myös algoritmisesta kontrollista, josta mä nyt äsken niin kuin jo kävin läpi sitä tavallaan. Että se algoritminen kontrollihan tarkoittaa vain sitä, että on niin kuin ohjelmallista niin kuin tietojen käsittelyä ja niin kuin kohdentamista. Että rakennetaan sinne niin kuin tiedon tuotannon ja tiedon hankinnan välineisiin tämmöistä niin kuin tietoista priorisointia tai kohdentamista tai niin kuin mekanismeja, joilla niin kuin, tarjotaan jotain tiettyä tietoa tarjotaan tietylle kohderyhmälle tai ylipäänsä priorisoidaan sitä ja sitten joku muu ehkä jää marginaaliin. Web puhuu myös niin kuin politisoituneesta sensuureista ja pitää sitä niin kuin, sitä jo olemassa olevana ilmiönä, joka on näissä niin kuin, internetin hakukoneiden ja somen niin kuin, käytännöissä mukana. Ja hän ei ole ainoa ihminen, joka sitä sanoo, että tästä on tehty tutkimuksia. Välillä sanotaan, että siellä on niin kuin, esimerkiksi Google tuottaa niin kuin, vasemmistolle edullisia tuloksia. Välillä sanotaan, että tuottaa oikeistolle niin kuin, edullisia tuloksia jossakin teemassa. Mä en ota siihen nyt kantaa, mutta niin kuin, näitä ilmiö on olemassa. Sitten hän puhuu tämmöisestä ilmiöstä kuin deepfakes, joka liittyy enemmän tuonne disinformaatiopuolelle, mutta hän tarkoittaa sitä, että niin kuin, tekoäly ja nämä niin kuin, automatiikan muodot alkaa niin kuin, mahdollistaa sen, että voidaan niin kuin, manipuloida ääntä, kuvaa, tekstiä yhdessä niin, että saadaan hyvin taitavia väärennöksiä, joista on niin kuin, todella vaikea niin kuin, erottaa, että onko tosiaan niin kuin, vaikka Joe Biden sanonut näin tai esiintynyt näin, että saadaan niin kuin hyvin näköisiä esityksiä aikaan. Mä en niin kuin itse usko kyllä vielä, että niin kuin tämä ilmiö on tällä hetkellä ongelma, mutta voi kylläkin olla ongelma 10 vuoden päästä. No sitten niin kuin muutama sana tästä tiedon taloudesta vielä. Mainitsin jo tuossa niin kuin ton, niin kuin webin näkemyksen siitä, että tämä tekoälyn infrastruktuuri alkaa keskittyä, mutta myöskin niin kuin on tällä hetkellä jo ihan selvä asia, että niin kuin Google hallitsee markkinoita tuolla hakukoneiden puolella ja myöskin, että somepalvelut on niin kuin keskittyneitä. No, tämä tarkoittaa muun muassa sitä, että näiden palveluiden tapaan käsitellä tietoa ja rajoittaa tietoon pääsyä tai sen tiedon julkaisemista, niin ne on dramaattiset vaikutukset. Kun näillä palveluilla, niin kuin Facebookilla ja Googlella, niin on maailmanlaajuisesti miljardeja tai niin kuin satoja miljardia käyttäjiä, niin mikä tahansa rajoite, mitä he tekevät, mikä tahansa estomekanismi niin kuin jollekin tiedon julkaisemiselle tai mikä tahansa niin kuin muutos, mitä he tekevät käyttäjien ehtoihin. Se tuntuu maailmanlaajuisesti. Eli niillä on niin kuin tämä tiedon haun ja tuotannon infrastruktuuri hallussa, ja jokainen pienikin liike siellä niin kuin vaikuttaa niin kuin ihmisiin ja heidän tietoon pääsynsä niin kuin joka puolella. Ja tätä yleensä niin kuin puhutaan tästä sananvapaudesta näiden internetjättien suhteen niin kuin mun mielestä turhan kevyesti, esimerkiksi tällaisella niin kuin koska niiden suhteenhan on säätelyn ongelma, eli lainsäädäntö ei kaikilta osin pure heihin. Ja sitten niitä säätelymekanismeja on pohdittu ja monia asioita on riitautettu, mutta perussyy on siinä, että meillä on ehkä yleisesti on alettu nojata näihin Googleen ja Facebookiin palveluina, joiden suhteen pidetään itsestäänselvyytenä ikään kuin, että ne olisi jollain tavalla neutraaleja tai objektiivisia
tai että ne olisivat ikään kuin julkisen palvelun kaltaisia, mutta sitä ne eivät ole. Ja sitten tässä keskustelussa tulee monta kertaa sellaisia niin kuin argumentteja, että yksityinen yritys saa toki tehdä mitä se haluaa, että niin kuin se voi säädellä niin kuin haluamallaan tavalla, luoda niitä pelisääntöjä, että mitä saa julkaista tai mitä ei saa julkaista. Tämä ehkä niin kuin voi olla toimia tämmöisillä vapailla markkinoilla, joissa on niin kuin pieniä toimijoita, mutta silloin kun me puhutaan tämmöisistä kansainvälisistä toimijoista, joiden niin kuin, toiminnan skaala on niin laaja ja vaikuttavuus niin laaja tähän niin kuin tietoympäristöön, niin silloin se kysymys on kyllä vähän niin kuin toisista asioista ja vaikka siitä, että niin kuin minkälainen yhteiskuntapoliittinen vastuu tämmöisillä organisaatioilla tai tämmöisillä yrityksillä on. No, se siitä. Mutta että tähän tiedon talouteen liittyy myöskin niin kuin, kustantajien asemoituminen ja siinä, että niin kuin, tämä tutkimustieto on siirtynyt verkkoon jo 90-luvulla. Tutkimustiedosta 2/3 on tällä hetkellä maksumuurin takana. Suomessa on aika vahva tämmöinen avoimen julkaisemisen liike, eli niin kuin yliopistoissa on laajat tämmöiset avoimen julkaisemisen julkaisurekisterit, ja siinä mielessä me pyritään niin kuin turvaamaan tämän avoimen julkaisemisen kautta myöskin niin kuin tämän tutkimusaineiston käytön jatkossa. Mutta muutoin niin näiden tieteellisten julkaisujen hinnat on noussut ihan dramaattisesti tietyillä alueilla. Siinä on noussut niin kuin 200-300%, mikä on todella paljon. Ja sen takia kirjastot on jo niin kuin viimeisen 20 vuoden ajan niin hankkineet e-aineistoja yhdessä konsortioina, koska niin kuin yhdelle korkeakoulukirjastolle tai yliopiston kirjastolle on tullut mahdottomaksi niin hankkia näitä aineistoja yksin. Ne kerta kaikkiaan tulee liian kalliiksi. Ja niin kuin rajat alkaa varmaan vähitellen tulla vastaan näille konsortioillekin, joka tarkoittaa sitä, että, niin kuin, että näiden julkaisujen määrä vähenee tai sitä täytyy niin kuin rajata. Että tämä on tietyllä tavalla, niin kuin, tämä talous rajaa myöskin sitä, että niin kuin, minkälaisia tutkimusjulkaisuja saadaan käyttöön. Ja sieltä tulee tämä niin kuin, tämän tyyppinen taloudellinen konflikti siinä, että mihin sijoitetaan esimerkiksi, mihin tutkimuksen alueisiin. No, sitten on tämä kulttuurinen ja ideologinen muutos ja siellä niin kuin lisääntyneet sananvapauskonfliktit. No, siellä liittyy tämmöisiä ilmiöitä, jotka niin kuin osin liittyy tähän niin kuin teknologiapuoleen, eli tämä polarisoituminen ja marginalisoituminen. Ja nämä näkyy niin kuin mediassa, tutkimuksessa, politiikassa. Että on tiettyjä teemoja, joista keskustelu kärjistyy todella kovasti. Siitä voi seurata, että niin kuin ne eri näkökulmat tai niin kuin vähän edustetut näkökulmat tai poikkeavat hallitsevasta ajattelusta poikkeavat näkökulmat marginalisoituu. Niistä voi olla niin kuin vaikea tuottaa tietoa, jakaa tietoa. Ja sitten pahimmilleen se niin kuin tietoon pääsy kriminalisoidaan. Ja tässä niin kuin on puhuttu tämmöistä ilmiöistä kuin oikeuden politisoituminen ja politiikan oikeudellistuminen. Eli niin kuin, että niin kuin myöskin että se sallivuus politiikan eri näkökulmille niin kuin vähenee. Ja sitten niitä niin kuin äärimmillään käsitellään sit oikeudessa niitä otettuja kantoja. Ja sitten niin kuin niistä oikeudessa käsittelystä niin tulee myöskin tämä kysymys, että niin kuin miten me tulkitaan tämän asian, niin kuin, että onko sananvapauden piirissä niin esittää tämmöinen kanta vai niin kuin kielletäänkö, rajataanko se pois ja onko ne rajaamisen perusteet sitten poliittisia perusteita vai onko ne niin kuin oikeudellisia tai jotenkin niin kuin neutraalimpia ja yleisesti ymmärrettävämpiä perusteita. Että tätä kiistaahan meillä nyt käydään. Ja näillä niin kuin ideologisilla ja kulttuurisilla muutoksilla on myös vaikutus tähän tiedon tuottamiseen ja tiedon saantiin. Ja cancel-kulttuuri on tietysti niin kuin yksi osa tätä, mutta en mä nyt siitä sitten puhu enempää. Mutta semmoisia niin kuin tulkinnan näkökulmia, jotka niin kuin kertoo, että mistä on kysymys, niin mä oon ottanut tässä nyt 3 tämmöistä näkökulmaa, eli hallitseva tulkinta, Overtonin ikkuna ja mielipidekäytävä. Eli Markku Jokisipilä
joka on eduskuntatutkimuksen johtaja. Mä olen ottanut hänen blogikirjoituksistaan tämmöisen määritelmän, joka hän on liittänyt historiatutkimukseen, mutta mun mielestä se sopii niin kuin aika hyvin myöskin tähän niin kuin ylipäänsä tähän tiedon arvottamiseen. Että hän puhuu hallitsevasta tulkinnasta, joka niin kuin ei niinkään ole niin kuin niin kuin tiedon oikeellisuudesta tai pätevyydestä, vaan niin kuin siitä, että tietynlaisesta ortodoksiasta tai oikeaoppisuudesta, jonka määrittää nykyhetkissä vaikuttavat hallitsevat arvot tai ideologiat. Ja sitten tämä niin kuin Overtonin ikkuna on vähän samanlainen käsitys, mutta se liittyy niin kuin poliittisiin näkökulmiin, että mitkä se tarkoittaa, että mikä on se niin kuin poliittisten tulkintojen piiri, joka on sallittu tiettynä aikana. Ja sitten tämä mielipidekäytävä niin puhuu tavallaan niin kuin samasta asiasta metaforana, joka niin kuin kuvaa yleisesti hyväksytty debatin rajoja. Ja nämä kolme käsitettä tavallaan niin kuin liittyy myös pikkasen erilaisiin tiedon maailmoihin. Jokisipilä puhuu tieteellisestä tiedosta, tämä Overtonin ikkuna puhuu niin kuin ehkä poliittisesta keskustelusta, ja sitten tämä mielipidekäytävä ehkä niin kuin enemmän tämmöisestä julkisesta keskustelusta, johon kansalaisetkin osallistuu. Mutta tämä kaikki tarkoittaa, että meillä on niin kuin tämmöisiä niin kuin sallitun rajoja niin kuin kaikilla näillä tiedon alueilla, ja ne voi olla perusteltuja, tai sitten ne voi olla semmoisia, joista voi niin kuin kysyä, että onko ne hyödyllisiä ja mihin ne johtaa. Mikko Jakonen, johon mä aiemmin viittasin tuossa tämän asiantuntijoiden arvottamisen suhteen, niin on aika hyvin kuvannut tämän ongelman, mikä tästä tulee, että kun me puhutaan disinformaatiosta ja valetiedosta, niin sen hyvin herkästi niin kuin asettuu siihen vastakohdaksi semmoinen niin kuin yksi lopullinen ja kyseenalaistamaton totuus, eli että meillä niin kuin asioista olisi joku tämmöinen niin kuin kyseenalaistamaton totuus olemassa, mutta että se hyvin vähän niin kuin sopii yhteen tämmöisen niin kuin demokraattisen ja avoimen ja moniarvoisen yhteiskuntakäsityksen kanssa, joka kuitenkin meillä on niin kuin sekä tutkimuksessa, meillä on se niin kuin politiikassa, tai siis että jos ajatellaan niin kuin demokratiaa poliittiseen keskusteluun näyttämönä, ja se niin kuin, sama koskee myös journalismia ja kirjastojen toimintaa. Me pyritään tarjoamaan niin kuin moniarvoista tietoa, jossa on niin kuin monta näkökulmaa samaan asiaan, ja se on sitten niin kuin käyttäjien asia niin kuin vetää johtopäätöksensä siitä, että miten he arvottaa sitä. Ja Markku Jokisipilä niin kuin on puhutaan tästä asiasta vähän niin kuin samaan tapaan, mutta niin kuin enemmän huolestunut sit myös siitä, että mitä tästä seuraa, mikä on niin kuin seuraava askel. Että puhuu siitä, että lain puitteissa olevien näkemyksien niin kuin vääränä pitäminen tai tuomittavina pitäminen ja poistyöntäminen sallitun keskustelun alueelta, niin siitä voi olla huonoja seurauksia ajan mittaan. Ja sananvapauden kannalta niin tämä kehitys voi tosiaan niin kuin johtaa siihen, että liikkumavara vähenee. Se voi tietysti olla niin kuin mennä tämä niin kuin kehitys toisenkin suuntaan, mutta että tässä on sellaisia tasoja, että jos joku puhe tai tiedon tuottaminen jostain asiasta marginalisoituu ensiksi, sitä paheksutaan, sen jälkeen se niin kuin ajetaan tavallaan niin kuin marginaaliin. Niin kuin Jokisipilä sanoi, että niin kuin tämmöiset ilmaisut, että emme saa antaa tilaa tämmöiselle keskustelulle tai nämä asiat eivät ole mielipidekysymyksiä, niin että se leimaa jo jonkun asian niin kuin pois kokonaan tästä julkisesta keskustelusta. Seurauksena voi vähitellen olla niin kuin sensuuri tai että sitä asiaa niin kuin käydään eri tavoin, eri tasoisesti niin kuin poistamaan tuolta vaikka niin kuin netistä, niin piilottamaan. Sensuurissa on paljon erilaisia mekanismeja tänä päivänä, että se ei välttämättä tarkoita, että jonkun henkilön tili kokonaan blokataan, vaan että voidaan estää monella tasolla sitä tiedon tuottamista tai tietoon pääsyä. Ja niin kuin seuraava taso on, että voidaan niin kuin kriminalisoida se asia, tai sitten niin kuin voidaan turvallistaa se. Mä menen tähän turvallistamiseen seuraavaksi, mutta kaikista näistä voi seurata se, että niin kuin tavallaan tämmöisestä niin kuin pehmeästä ulossulkemisesta vähitellen seuraakin niin kuin hyvin kova ulossulkeminen tietyissä teemoissa. Tämä turvallistaminen tarkoittaa sitä, että joku
teema voidaan määritellä turvallisuuspoliittiseksi ongelmaksi, jolla niin kuin perustellaan myös se, että se voidaan siirtää niin kuin kokonaan tämmöisen niin kuin demokraattisen keskustelun ulkopuolelle. No siihen mä puhun siitä lisää tuossa niin kuin disinformaation yhteydessä, mutta että tämä on myöskin niin kuin semmoinen huomaamaton tapa rajata keskustelusta pois teemoja tai niiden niin kuin luonnehdintoja jostain näkökulmasta. Sitten siirryn tähän disinformaatioon, jossa niin kuin, mä oon ottanut tämän disinformaation keskeiseksi käsitteeksi, mutta tässä on niin kuin paljon rinnakkaisia käsitteitä, joita käytetään tässä keskustelussa, jossa puhutaan niin kuin häiritsevästä ja valetiedosta. Ja niin kuin haluan näitä vähän niin kuin avata myöskin sen takia, että näihin liittyy semmoinen niin kuin taso-ongelma siinä, että miten asiaa hahmotetaan. Et me puhutaan niin kuin valetiedosta, disinformaatiosta, misinformaatiosta, informaation vaikuttamisesta, hybridivaikuttamisesta ja sitten kyberrikollisuudesta. Ja ne kaikki on vähän niin kuin, eri tavalla tämmöisiä pehmeitä tai kovia näkemyksiä siihen, että millä tavalla joku informaatio on väärää tai virheellistä. Misinformaatio on se niin kuin, tavallaan ehkä pehmein käsite, eli se on tämmöistä tahallisesti tai tahattomasti levitettyä väärää tai virheellistä tietoa. Disinformaatiolla taas sitten tarkoitetaan tämmöistä niin kuin tarkoituksellisesti tuotettua tai manipulaatiota informaatiota, jolla on niin kuin se harhaanjohtamisen tarkoitus. Eli se ei niin kuin mene vahingossa eteenpäin, vaan se niin kuin on tarkoituksella virheellisesti tai vääristellysti tuotettua. No sitten on informaation vaikuttaminen, jossa niin kuin yleensä tulkitaan, että se on niin kuin tätä vieraan vallan koordinoimaa, että siellä on niin kuin joku tämmöinen niin kuin vaikuttamisintressi, joka ei ole pelkästään niin kuin henkilökohtainen, vaan että sillä on liitäntä tämmöiseen niin kuin valtioiden väliseen, jos ei nyt sodan käyntiin, mutta tämmöiseen niin kuin informaatiosotaan ehkä, ja jossa on tarkoituksena tuottaa sillä tavalla virheellistä tai valheellista informaatiota, että sillä pyritään häiritsemään jonkun valtion toimintaa tai se valtion niin kuin hallinnon elinten toimintaa. Ja nyt sitten niin kuin se ongelma, mikä tulee näistä, jos näitä tasoja niin kuin sekoitetaan, niin on siinä, että just tässä niin kuin ehkä tässä turvallistamisen näkökulmassa, että jos niin kuin semmoinen eri tavalla ajattelu niin kuin käydään tulkitsemaan ensiksi disinformaatioksi, ja sitten liitetään se keskusteluun, joka liittyy tähän informaatiovaikuttamiseen, niin on niin kuin herkästi luodaan semmoinen käsitys, että jaha, siellä on nyt niin kuin, tämmöinen Venäjä-trollit on tämä niin kuin se yleiskäsite, mutta niin kuin, että onko se perusteltua liittää niin kuin ensinnäkin nimittäin joku asia disinformaatioksi, missä ne perusteet on, ja onko se sen jälkeen niin kuin perusteltua liittää sinne niin kuin hybridivaikuttamiseen tai informaatiovaikuttamiseen saakka. Tämä on se niin kuin mun mielestä kysymys, joka niin kuin on se sananvapauskulma. Ja sitten mä niin kuin käyn läpi yhden artikkelin, joka liittyy tähän niin kuin misinformaation ongelmaan noin niin kuin sananvapauden kannalta. Ja sen niin kuin tietoon pääsyyn ja tiedon tuotannon rajoittamisen kannalta. Tämä on tämmöinen Emilia Niemiäkin artikkeli, kun COVID-19 and misinformation, jossa hän tarkastelee tätä niin kuin misinformaation karsintaa niin kuin, sensuurin näkökulmasta. Ja hän tulee siihen lopputulokseen, että olisi hyödyllistä kysyä, että miten tämä disinformaatio määritellään, eli juuri niin kuin tämä ongelma, josta mä mainitsin. Ja mitä haittoja pyritään ratkaisemaan, miten niitä ratkaistaan ja mitkä on vaikutukset. No, jos me puran vähän tätä, miten hän katsoo siinä artikkelissa tätä asiaa, niin hän lähtee siitä, että WHO määritteli tuossa vuoden 2020 helmikuussa, että meillä on paitsi, että meillä on pandemia, niin meillä on infodemia. No, tämä on sillä tavalla erikoista, että Suomessahan niin kun nämä lockdownit tuli päälle 13. päivä maaliskuuta. Eli oli tämmöinen niin kuin globaali disinformaatio-ongelma tai misinformaatio-ongelma, oli määritelty kuukautta aiemmin ennen kuin pandemia oli, ja pandemia tuli vasta niin kuin sitten jälkijunassa. Että herättää niin kuin muutaman kysymyksen, että miksi tämä ongelma oli olemassa ennen kuin sitä oli. Ja sitten jatkossa, niin tässä
tästä seurasi, että WHO neuvotteli Facebookin, Twitterin ja YouTuben kanssa, jotka on niin kuin ihan hallitsevia sometoimijoita, siitä, että miten tätä misinformaatiota käydään seulomaan verkosta. Ja heidän tavoitteena oli tosiaankin niin kuin, taistella tätä väärää tietoa vastaan ja misinformaatiota vastaan, joka liittyy koronaan. Sitten ne keinot, joita he käyttivät, niin tässä on nyt niin kuin nostettu esiin 4 tämmöistä niin kuin toimintamallia, jota he on käyttänyt. Eli he on tuottanut tämmöisiä, varmaan olette nähneetkin näitä, koska ne, kun nämä, tänä päivänä verkossa nämä on joka puolella näissä palveluissa. Eli siellä on tämmöisiä informatiivisia pop-appeja, jossa niin kuin luodaan liitä tätä WHO:n tai sitten Suomessa THL:n niin kuin infoihin. Sinne voidaan lisätä niin kuin varoituksia siitä, että tiettyä tietosisältöä pidetään niin kuin virheellisenä, valheellisena tai niin kuin harhaanjohtavana. Ja sitten sieltä yksinkertaisesti niin kuin poistetaan tietoa, joka on auktoriteettien, eli siis terveysviranomaisten näkemystä ja WHO-vastasta. Tai sitten jos katsotaan, että joku tieto aiheuttaa fyysistä harmia tai fyysistä vahinkoa, niin sitten poistetaan tällaista tietoa. No, mikä tässä on ongelmana? Koska niin kuin me tiedetään, että tätä tietoa on tosi paljon, myöskin niin kuin tätä koronasta erilaisia niin kuin näkemyksiä, ja osa niistä on sitten tämmöistä häiritsevää, ja voi kysyä, että missä sen perusteet on. No, mutta tässä hankkeessa nyt ikään kuin julkisuudessa annettu semmoinen kuva, että tämä tiedon karsinta perustuu jotenkin tieteellisiin kriteereihin. Tämä on sillä tavalla vähän niin kuin kevyt perusta, että niin kuin, jos lähdetään sieltä vuodesta 2020, niin silloin niin kuin tutkimuksessa ehkä aika vähän tiedettiin vielä tämän niin kuin koronan seurauksista. Ja edelleenkin meillä on niin kuin aika niin kuin tutkimuksellisesti monimuotoinen kuva tästä niin kuin tilanteesta, joka niin kuin, tämä liikkuu tämä tilanne, että mitenkä asioita tulkitaan ja mitkä on niin kuin seuraukset. Ja niin kuin Niemiek tullut siihen tulokseen siinä artikkelissaan, että muut perusteet on ollut tässä käytössä, tässä tiedon poistossa ja karsinnassa, tai tiedon merkinnässä ja karsinnassa, kuin tieteelliset kriteerit. Ja tästä on syntynyt sellainen niin kuin ongelma, että tutkimustieto on ollut näennäisesti lähtökohtana tämän tiedon oikeellisuuden määrityksessä, mutta käytännössä siellä onkin karsittu sitä tietoa auktoriteettiperusteisesti. Ja niin kuin tässä tämä on niin kuin huolestuttava lähtökohta ensinnäkin sen takia, että nämä internettoimijat, jotka on niin kuin lähtenyt tällä logiikalla karsimaan tietoa, niin niiden vaikutukset on globaaleja. Ja toisekseen, niin että tämä niin kuin tietokäsitys perustuu siihen, että jos jollain auktoriteetilla on tietty näkemys, niin tässä tapauksessa WHO:lla ja THL:llä tai siis terveysviranomaisilla kussakin maassa, että tämä oikeuttaa siihen, että tietoa voi karsia riippumatta siitä, että mitä tutkimustieto sanoo, ja varsinkin silloin, jos tutkimustieto on niin kuin monialaista ja niin kuin ollaan eri mieltä, ja että ne erimielisyydet olisi järkevää kohdata, jotta niin kuin ymmärrettäisiin sitä asiaa paremmin. Ja mä en ota kantaa tässä nyt tähän niin kuin koronaan sinänsä, enkä näihin toimijoihinkaan, vaan siihen logiikkaan, millä niin kuin tämä väärä tieto ja sensuuri niin kuin toimii yhdessä. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asia, joka niin kuin on semmoinen niin kuin myös informaatiolukutaitoa oppia lukemaan, että minkälaisia intressejä, minkälaisia lopputuloksia tulee tämmöisestä tiedon karsinnan tavasta. No sitten, mä tässä disinformaatiossa viittaisin vielä niin kuin 3 tämmöiseen tiedonlähteeseen. Näitä hankkeita on tällä hetkellä todella paljon, mutta tuolla valtioneuvoston opas informaatiovaikuttamiseen vastaamiseen. Mä olen sen kanssa pikkasen niin kuin huolestunut siitä, että se käsitys siitä informaatiovaikuttamisesta on hyvin hahmoton ja laaja, jolloin niin kuin se on sen piiriin ikään kuin voidaan laskea hyvin monenlaisia asioita, ja se mahdollistaa just tämmöisen niin kuin erilaiset niin kuin väärinkäytökset, jos niin halutaan. Mutta niin siellä on tosi paljon esimerkkejä siitä, että minkälaisilla tekniikoilla disinformaatiota tuotetaan. Se on siinä mielessä mun mielestä ihan
todella niin kuin tutustumisen arvoinen ja myöskin sen takia, että se kertoo meille, että mikä olisi se näkökulma, josta tätä asiaa kannattaa tulkita tai niin kuin pitäisi tulkita. Ja sitten on nämä EU-sivut, EU- ja disinformaation torjunta, ne on myöskin niin kuin laajoja sivustoja. Ja sitten on tämmöinen EU versus disinfo, Venäjän tuottama disinformaatio. Mä oon nostanut tähän yhteyteen ihan sen takia, että koska on se ilmiö, että niin kuin vedetään tästä valetiedosta hyvin nopeasti johtopäätös tänne niin kuin Venäjän intressiin sen väärän käsityksen takana, niin tämä sivusto näyttää, että mitä oikeasti on niin kuin Venäjän tuottama disinformaatio, jolloin niin kuin silloin kannattaa niin kuin miettiä sitä, että miten tämä asia, jota niin kuin sanotaan nyt tässä, tulkitaan niin kuin Venäjän tuottamaksi disinfoksi, niin miltä se näyttää tämän, niin kuin tässä piirissä, jossa niin kuin oikeasti on niitä kovia tapauksia, joista voi sanoa, että ne on niin kuin niin kuin tahallista, niin kuin laajamittaista disinformaatiota, jolla on joku tarkoitus. Mutta kokonaisuudessaan mä toivon, että tämä niin kuin luento antoi teille niin kuin kuvan siitä, että ei ainoastaan tästä niin kuin informaation lukutaidon ydinasioista, mutta siitä, että miten tämä niin kuin, että se antaisi vähän tämmöistä tulevaisuusperspektiiviä siihen, että miten tiedon talous mahdollisesti vaikuttaa tähän tietoympäristöön, miten nämä niin kuin teknologiat mahdollisesti vaikuttaa, niin kuin syventää sitä lukutaitoa, että minkälaisia vaikuttamisen mahdollisuuksia siihen tietoympäristöön sieltä tulee, ja miten tätä tiedon tuotantoa ja jakelua voidaan rajoittaa niin kuin intressipohjaisesti. Siinä on tietysti myös niin kuin näitä taloudellisia intressejä paljon mukana. Ja tunnistamaan sen, että meillä on niin kuin eri teemoissa, nimeämättä niitä nyt erikseen, niin että erilaista kulttuurista ja ideologista muutospainetta, joka sitten vaikuttaa siihen, että minkälaista tietoa me saadaan, mikä on se niin kuin hallitseva näkökulma, joka sieltä tulee läpi, ja miten voi olla vaikea löytää sen hallitsevan näkökulman vastaista tietoa. Ja sitten, että mitä ongelmia tähän disinformaation säätelyyn liittyy, siitä huolimatta, että sille on ihan niin kuin myöskin tosiasiallisia perusteita puuttua tähän niin kuin häiritsevään ja niin kuin haitalliseen informaatioon. Tässä on se, mitä ajattelin tästä asiasta sanoa. Onko teille kommentoitava? Tässä ei ollut kysymyksiä, okay. Mutta jos yleisö kysyy, niin kannattaa toistaa sitä. Joo. Onko teillä kommentoitavaa, kysyttävää? Tästä saa olla myöskin eri mieltä. Jos ei ole kysyttävää, niin me varmaan sitten päätetään tämä tähän. Kiitos. Kiitos.